Warby Forestas, tervehdys. Ollaan taas niinku perinteisellä asialla kuukauden henkilöä tässä näin niinku ei etsimässä, vaan löydetty ja tuomassa esille tässä näin meidän niinku matkan varrella. Ja tänään joulukuun henkilöksi Time Piipponen. Ja Timen kanssa on ollut niinku tosi makeeta. Sä oot vastannut meidän äänimaailmasta. Ja ehkä sen lisäksi, että niinku, miten niinku mä ajattelin siinä, että et sun äänimaailman luonti on niinku tosi professionaalista, niin myös sun työskentely niinku ihmisten kanssa, asiakkaiden kanssa on mun mielestä niinku jotenkin niinku todella hienoa ja niinku sellaista niinku koskettavaa. Sulla on selkeät mielipiteet, näkemykset, ajatukset, sä tuot ne esille, mutta silti sä et puske niitä jotenkin, tiedät silleen, että tulisi silleen, wow, että sä osaat ottaa niinku tosi hienosti niinku kuulla myös niinku mua ja meitä niinku tässä näin. Et siinä on ollut niinku, se on ollut niinku semmoista, mä varmaan ennenkin sulle sanoin siitä, että on ollut semmoista tosi hienoa niinku yhteistyötä ja niinku mukava tehdä sitä. Ehkä me niinku mainitaan niinku muutamalla sanalla, että miksi me ollaan täällä näin, meillä on aina niinku nämä niinku paikat, niin miksi tää? Eli joo, ja kiitos ensimmäiseksi heti tietysti palkinnasta, aivan uskomaton palkinta. Mä sanon vielä parit kiitokset tuossa lopuksi, mutta paikasta sen verran, että me ollaan täällä Mustikkamaalla Helsingissä. Tässä on nyt tuolla taustalla Helsingin metro, itse asiassa suosikkimallini M200. Juuri toi, minne sä sukelsi tuolla Kalasatama, minne kasvaa tällainen urbaani uusi Gotham City, niin siellä on mun työhuone, jossa olosta suuresti nautin. Ja lähdettiin täältä ottaa vähän tämmöistä niinku kauempaa perspektiiviä sinne. Tää kyseinen silta on ollut mulle tärkeä koko elämän, sillä lapsuuden mä vietin tämän sillan toisella puolella. Ja siellä asuu vieläkin vanhemmat ja veli, ja sinne terveisiä Herttoniemeen. Ja tätä siltaa tulee sahattua tosi paljon. Sitä on kiva tulla välillä tarkastelemaan tänne niin kuin toiselle puolelle. Ja sitten tietysti täällä luonto keskellä kaupunkia, mikä on yksi Helsingin parhaista puolista. Tällaisia ajatuksia muun muassa on tässä taustalla. Lista voisi jatkua vielä, mutta nämä oli ne tärkeimmät paikan valinnalle. Joo. Ja meillä on tapana olla niinku aina tämmöinen, niinku, tämä nyt on tämmöisessä paperin muodossa tällä hetkellä, mutta tämmöinen pieni tän saa kehystä, jos haluaa, ja jos ei, niin totta kai sinne kehyksiin. Joo. Tämmöinen kuukauden ihminen, Timo Piipponen, on ollut etuoikeutus tutustua sinuun ja tehdä töitä kanssasi. Se, mitä teet, teet niin hyvin ammattilaisesti ja myös yhteistyössä. Hyvin vaikuttunut tästä palkinnosta ja kiitos todella paljon. Tietysti ensimmäiseksi kiitokset teille. Kiitos, tosi hienoa vasta mukaan tähän hommaan. Ja sitten vielä lisäksi haluan antaa kolmelle ihmiselle erityiskiitoksen nimenomaan tähän projektiin liittyen. Vaimolleni Pauliinalle, tyttärelleni Lyydialle ja tädille Ritulle, jonka mökiltä suurin osa näistä äänistä on peräisin Savon rannasta. Kiitoksia. Loistavaa. Ja hei, meillä on niin kun perinteisesti, jos meidän kuvaaja ei ole sitä niin kun hävittänyt, niin onko sulla mukana? Mikä? No meillä on aina mikrofoni. ojentaa tämmönen niin pieni pullon tynkä. Joiks mä se? Joitsä se. No, ei ole ihan hyvä. Mä otas muuten mieluummin. Joo, mutta kyllä meillä sun mukana on. On. Joo. No, okei. Ehkä me tehdään vielä pieni leikkaus tähän näin. Mut hei. Vai leikkaus? Niin, tai sitten niinku luojataan sen. Mut anyway. Mut hei. Tosi hienoa. Ja hei, tää on ensimmäinen kerta, kun me nähdään livenä. Totta. Sekin vielä.
Se on hassu. Virtuaaliyhteys toimii, koska ei tunnu yhtään siltä. Niinpä. Te olette ihan tuttuja molemmat. Kyllä, kyllä. Joo, tämä on mielenkiintoinen niin tälleen näin. Joo. Itse asiassa sikäli hauskaa, että Nikon kanssa on Mikkokin on tuttu, koska hänen kanssaan ei ole viestintä, kun pelkästään tuntaa kirjoittamaan. Kyllä, kyllä. Niin. Ehkä se on vähän niin kuin veljesten suhteen, että olen nähnyt toisen ja nähnyt molemmat. Kyllä, kyllä. Juurikin näin. Mut hei, Korpi Forest kiittää tästä setistä ja tota... Ja minä kiitän teitä. Joo, loistavaa. Jatketaan.